Tässä yrittää väistää. Sitten länttää ahti. Juu, kerkeästä vielä. Huhhuh, tulee sieltä asemalta se toinen. Kuuluu äsken. Lähellä on. Nice. Huhhuh. Saat scoutista kohta sinäkin naama. Oho! Siellä on fontaini. Vanskus. Hyvää. Pimeä siellä. Ai toi vielä. Ammut se! Mitä vaan katselet sitä? Koska mä en muistanut, että me ollaan CT-puolella. Hyvä. Pura. Siis sehän joo! Mitä, yksi vastaa ykkönen. Mä katsoin vaan, että siellä se Lexa on. Se oma tyyppi on siellä. Että joo, että tilanne on näköjään ihan hallinnassa. Me smokes pitin tuolta. Onks ne jo balkonilla? Oh. Perse. Boileri tulee 20 HP. Tortis. Oho, ne tulee, siinä on kaikki kiksin keskellä. Hyvä. Noniin. Ne oli just lähdössä tuolta B.